mitäs tässä nyt sitten? Hampaset. Hampaset tästä sitten. Kovettumaan. Ne menee tonne päin ne kovettumat. Hyvää yötä kaikille ja tästä nukkumaan ihan just. Nukkumaan just. Tää on yöhammaspesua. Kello on jo 02:32. Täkkiästä. Hammaspesu ja nukkumaan. Oikein mukavaa lauantaita sitten kaikille. Pestyä, kun koisaan ja nukkumaan näihin kuumia tunneihin huomiseen.